Nuottiviivaston viivat ja välit lasketaan alhaalta ylöspäin. On tärkeää huomata, että edettäessä asteikon säveliä järjestyksessä nuotit sijaitsevat vuorotellen viivalla ja viivojen välissä. Nuottiviivaston alussa on aina nuottiavain, josta näkee, missä kohtaa nuottiviivastolla sävelet ovat. Yleisin nuottiavain on G-avain, joka kuvassa näkyy. G-avaimen kiemura pyörii toisen viivan ympärillä. Jos viivaston alussa on G-avain, G-sävel on toisella viivalla. Matala äänisemmät soittimet, kuten basso ja usein cello, kirjoitetaan F-avaimella alkavalle viivastolle. Silloin F on neljännellä viivalla. Jos käytetään G-avainta, keskiseen paikka on viivaston alapuolella niin, että ensimmäinen ala-apuviiva kulkee nuotin läpi, eli se on ensimmäisellä ala-apuviivalla. Jotta tiedettäisiin, mitä monista C-sävelistä tarkoitetaan, sanotaan, että se kuuluu yksiviivaisen oktaavialaan, eli se on yksiviivainen C. Yksiviivaisen oktaavialaan kuuluvat sen lisäksi kaikki sävelet siitä ylöspäin aina siihen asti, kun seuraava C-sävel aloittaa kaksiviivaisen oktaavialan ja niin edelleen. Jos lähdetään keskisestä alaspäin, tulee ensin pieni oktaaviala, sitten suuri oktaaviala. Nuoteilla voidaan ilmaista sävelkorkeus ja sävelten suhteellinen pituus. Esimerkiksi koko nuotti voi kestää vaikkapa 1 sekunnin tai 7 sekuntia tai melkein mitä muuta hyvänsä. Kesto riippuu sävellyksen esittämisnopeudesta. Samassa sävellyksessä nuottien kestot ovat suhteessa toisiinsa niin, että esimerkiksi yksi koko nuotti kestää yhtä kauan kuin 4/4 nuottia tai 2 puolinuottia. Nuotin pää on avoin tai umpinainen ja siihen voi liittyä varsi. Varressa voi olla yksi tai useampi väkä, jotka voidaan yhdistää palkeiksi. Vään lisääminen nuottiin merkitsee sen keston puolittumista. Jos nuotin perään lisätään piste, nuotin kesto jatkuu puolella sen alkuperäisestä kestosta. Jos 2 samankorkuista nuottia yhdistetään toisiinsa kaarella, nuottien kestot lasketaan yhteen ja soitetaan tai lauletaan vain yksi nuotti. Tahtilaji merkitään näkyviin tahtiosoituksella. Tahdit merkitään näkyviin nuottiviivastolle tahtiviivoilla. Tahtilajista saa selville, kuinka moneen yhdessä tahdissa lasketaan ja milloin musiikin rytmissä tulee niin sanottu isku eli vahvempi tahdinosa. Iskun paikka on tahdin alussa, jos toisin ei tilapäisesti jollain muulla merkillä ilmoiteta. Tahtiosoitus merkitään näkyviin kappaleen alkuun. Joskus se voi myös muuttua myöhemmin. Silloin uusi tahtilaji merkitään siihen kohtaan, missä muutos tapahtuu. Tahtiosoituksessa ylempi luku ilmoittaa, miten monta perussykäystä yhdessä tahdissa on ja miten moneen siinä lasketaan. Alempi luku ilmoittaa, mikä on se nuotin aika-arvo, mitä lasketaan, esimerkiksi 4/4 nuotti. Tahtiosoituksesta ei voi tietää, miten nopeasti tai hitaasti sävellys pitää esittää. Esimerkiksi 4/4 tahtilajissa yksi tahti voi kestää vaikkapa vain sekunnin tai useita sekunteja. Joskus 4/4 tahtilajia merkitään myös isolla C-kirjaimella.